Kruuna Rekola, sinulla on vielä 59 virallista minuuttia Miss Suomena. Miten olet ajatellut käyttää ne hyväksesi? Haluan nauttia tästä loistosta ja kimalluksesta aivan loppuun asti. Tasan vuosi sitten, kun istuit tällä samaisella tuolilla, sinun viimeinen toivomuksesi oli, että toivoit, jotta oma vuotesi menisi kunnialla läpi. Tuntuuko siltä, että tuo toive on toteutunut? Itse olen vuoteeni oikein tyytyväinen ja toivon myös, että ihmiset ovat tyytyväisiä vuoteeni. Minkälaisen neuvon antaisit täällä tänä iltana kruunattavalle tytölle? Sanoisin, että missioisi ei ole mikään kuolemanvakava asia. Se on leikkiä ja se kannattaa ottaa huumorin mielellä, mutta tavallaan se on tosiasia, mikä pitää ottaa tosissaan, että pystyy hoitamaan velvollisuutensa loppuun asti kunnolla läpi. Niina kruunaa seuraajansa vajaan tunnin kuluttua. Uusi Miss Suomi valitaan 10 finalistista. Tuomaristoon kuuluvat Finartistien edustaja-johtaja Eino Makunen, Anneli Björkling, Miss Skandinavia ja Miss International Beauty, Helsingin kaupungin tiedotuspäällikkö Pertti Mustonen, toimittaja Anne-Mari Isosaari, taiteilija-optikko Pekka Grönroos ja tuomariston sihteerinä totuttuun tapaan johtaja Pertti Himberg. He siis valitsevat uuden Miss Suomen 10 kaunottaresta. Tytöt ovat jo viikon ajan olleet lehtikuvaajien kohteena Helsingissä, Luostolla, Sodankylässä, Ämmänsaaressa ja Ähtärissä. Aito pohjalainen maalaistyttö. Miten on, Anna-Liisa? Olet sä myös kylän paras lypsäjä? Ei vielä mitään kilpailuja ollut, mutta se voisi olla ihan hauskaa, koska meilläkin kotona navetassa 20 kantturaa ja jonkunlaiset lypsytaidot on. Sä olet myös franssupitsien nypläjä. Mitä ne franssupitsit oikein ovat? Franssupitsit on yksi vanhan pohjalaisen käsityöperinteen muoto, jossa pellavalangosta solmien maalla tehdään joko pitsejä tai liinoja. Meillä on täällä studiossa tänään eräänlainen muuttumisleikki. Jokainen tyttö saa valita itselleen toiveroolin. Kerropa, Anna-Liisa, kuinka paljon tässä sun roolihahmossa on sinua itseäsi? Mä oon samanlainen kikattava sähläjä, mitä nämä smurfit on, ja mä toivoisin, että myös samalla lailla vilpitään. Mutta smurfit on aivan ihania. Ne on siis niin inhimillisiä, ihan niin kuin ihmiset, mutta se on erona smurfien maailmassa, että niiden maailmassa oikeamielisyys voittaa. Se on musta ihan yhtä tärkeää ihmisten maailmassa, että se oikeamielisyys voittaisi sen viekkauden, eli ihmiset olisi vilpittömiä toisiaan. Outi haluaa päästä opiskelemaan kotitalousopettajaksi ja sitä varten hän paraikaa suorittaa työharjoittelua. Outi, miten nämä ruoka-asiat ovat tulleet sulle läheisiksi? No lukion jälkeen mulla ei ollut mitään sellaista selvää kuvaa, mitä mä rupean tekemään. Ja meninkin sitten talouskouluun, koska kaikista näistä tasa-arvokeskusteluista huolimatta nainen on yhä vielä se, joka hoitaa kodin taloustyötä. Onko susta tällainen rooliajattelu ja työnjako oikein? No tietenkään se ei oikein, ja mä oonkin pyrkinyt itse siihen, että mä tulen olemaan tasa-arvoinen myös tässä asiassa miehen kanssa. Tätä perinteellisen naisen roolin murtamista on myöskin Outin toiveroolissa. Lapsena me juostiin aina kylän lasten kanssa pitkin metsiä ja leikittiin länkkäreitä.
Niitä me nähtiin telkkarista. Mua viehättää lännen jutussa aina se, että niissä miehet ja naiset oli aina tasa-arvoisia. Tai ainakin niin oli meidän lasten leikeissä. Tiina on kasvanut melkein kirjaimellisesti kullan keskellä. Hänen koko perheensä, aina poikaystävää myöten, työskentelee kulta-alalla. Sanoppa Tiina, voiko kullasta koskaan saada kyllikseen? Metallista saa, mutta oman kultani en ole vielä kyllästynyt. Timantteja sanotaan tytön parhaiksi ystäviksi. Näinkö on? 20 karatteja jos pahitteeksi, mutta ei ne ole mulle lainkaan välttämättömiä. Tiinan toiverooli vie meidät 2000 vuoden taakse. Mikä sua siellä niin kaukaisessa ajassa viehättää? Mä oon aina kiinnostanut muinainen Egypti ja sen kulttuuri, varsinkin kuvataide. Siksi mä valitsinkin tämän roolihahmoni. Totta kai mä haluan olla Nefertiti, maailman kaunein nainen. Mä oon aina ihaillut sen kuvaa ja haluaisin valtavasti nähdä sen luonnossa. Se on musta niin elävä, yhä sen vuosien jälkeen. Sitä ihan odottaa, ettei ole pelkkä kuva alkaa hengittää. Ainakin musta tuntuu siltä. Marit opiskelee kasvatustieteitä Jyväskylän kansanopistossa. Hänen tarkoituksenaan on päästä kasvatusalalle joko lastentarhanopettajaksi tai sosiaalikasvattajaksi. Marit, mitä sosiaalikasvattaja tekee? Sosiaalikasvattaja työskentelee pääasiallisesti lastenkodeissa ja orpokodeissa työnjohdollisissa tehtävissä sekä sosiaalitoimistoissa toimihenkilöinä. Tämän opiskelun vastapainona sulla on varsin vauhdikas ja kimalteleva harrastus, ja sen puitteissa sä olet kilpailut jopa Suomen mestaruudesta. No todella harrastan kilpatanssia ja osallistun muun muassa viime vuonna SM-lattareihin ja tänä vuonna vakiotanssien Suomen mestaruuskisoihin ihan kivalla menestyksellä. Nämä latinalaisrytmit ovat tehneet todella selvää jälkeä Maritin sydämessä. Tuon tanssijattaren roolin siksi, koska mä oon aina ihanannut espanjalaista kulttuuria. Ja koska se on ollut niin mielenkiintoista ja kiehtovaa. Ja etenkin se musiikki on sellaista sykkivää, impulsiivista, mukaansa tempaavaa. Eikä tulee semmoinen fiilis, että on kiva lähteä mukaan ja tanssimaan, että rupeaa irrottelemaan niinku. Se on hirveän hauska. Ja sitten tietysti ne kauniit senioriitat, värikkäissä kukka, rimpsuhameissa ja kaikissa helistimissään, ja musta se on jotain aivan ihanaa. Marit valmistuu tänä keväänä ylioppilasmerkonomiksi. Hän on tyttö, jolle tuntuu kasautuvan luottamustehtävä aina toinen toisensa jälkeen. Mulla on lautakuntia monenlaisia ja mä olen toiminut luokan puheenjohtajana monta vuotta. Ja erityisesti sihteerinä olosta on ollut mulle paljon hyötyä, koska se liittyy mun tämänhetkiseen koulutukseen. Olet sä, Marit, sellainen synnynnäinen johtaja? No niinkin voi sanoa. No miten paljon tällaiset erilaiset luottamustehtävät kahlitsee sua? Jääkö sulle opiskelun lisäksi enää aikaa mihinkään muuhun? No tietysti se kahlitsee, mutta mä kaipaan tekemistä ympärilleni. Ja jos se kahlitsee liikaa, niin tanssiminen on mulle sellainen hyvä keino rentoutua ja unohtaa kaikki muu. Isadora vapautti tanssin, heitti kengät sivuun ja tanssi paljain jaloin. Tanssiminen oli sille koko elämä. Olla vapaa ja liikkua vapaasti. Mulle tanssiminen on vain osa elämää, mutta yhtä lailla mä en voisi elää ilman tanssimista ja vapautta. Musta olisi ollut upeaa saada elää sen elämän ja kuolla rakkauskirjeiden päälle. Heinin varsin erikoinen sukunimi Krekiin juontaa juurensa Impilahdelle. Heini, miten paljon sussa on sitä kuuluisaa karjalaista välittömyyttä? Niin paljon, että se on huomattu. Sä olet melkein valmis ylioppilasmerkonomi, ainoastaan lopputentit enää puuttuvat. Miten sulle niin kävi? Olin epävarma koulutusvalintani suhteen ja viime keväänä sain mielenkiintoisen työpaikkatarjouksen Italiasta ja lähdin sinne katselemaan uusia ulottuvuuksia. Minkälainen työpaikka oli? Tanssitko? Lauloitko? Sähän olet varsin lahjakas tyttö. En kumpaakaan näistä, vaan työskentelin supermarketissa.
Mustalaistyttönä tanssin roolissani omiin unelmiini ja poistun todellisuudesta joksikin aikaa ollen vapaana, liidellen. Rakastan ihmisen vapautta ja täyttää itsensä antamista silloin, kun on syytä siihen. Tiinasta voisi sanoa, että hän on ikään kuin viittavaille ylioppilas. Valkolakista puuttuu enää vain englannin osuus. Miten on, Tiina? Onko se englanti vaikeeta? No ei se vaikeeta ole. Mä en vaan aikanani ottanut sitä tosissani, mutta nyt mä oon kyllä päättänyt. Sä oot soitellut pienoa pienestä pitäen ja annoit missikiertojen aikana Anna-Liisan kanssa nelikätisiä esityksiä. Tähtäät sä ihan konserttilavalle? Ei, musta on ihan hauska pimputella pianoa, vaikka tulevaisuudessa omille lapsille. Tiinan toiveroolissa on sekä lämpöä että eksotiikkaa. Olet sä luonnossa kovasti paljon palelevainen? Kyllä. Musta Tartsanin Jannen elämä olisi ihanaa. Sais elää paratiisissa, ainakin melkein. Syödä ihania hedelmiä aamusta iltaan ja elää taatusti yhden naisen miehen kanssa. Voisiko enää enempää pyytää? Johannasta voisi sanoa, että hän on varsin harvinainen missiehdokas. Yleensä tytöt hakevat näistä kilpailuista ponnahduslautaa mallintöille, mutta Johanna, sä oot koulun ohella työskennellyt täystyöllistettynä mallina jo yli 3 vuotta. Niin, mä hain vähän erilaisia kokemuksia näistä kilpailuista, että mun mielestä mallina ja missinä työskentely on 2 eri asiaa. Että malli on pelkkä nimetön vaatiripustin, kun taas missi käyttää työssään koko persoonansa. Sulla on varsin kiintoisa harrastus. Sä olet amerikkalaisen jalkapallon huutosakin johtaja. Mitä tällainen cheerleader oikein tekee? No mä voin näyttää. Hyvää huutoa, huutakaa! Kaikki mukaan, liittykää! Hei, hei, hei! Mulla on aina ollut sama haave kuin kaikilla muillakin tytöillä. Saada olla sadun prinsessa, joka on kaunis kaikkien ihmisten iloksi. Sitä paitsi mä rakastan nukkumista. Olisi ihana saada nukkua rauhassa 100 vuotta. Ja miltähän maailmakin näyttäisi sen jälkeen. Tiina Johannan perhe asuu Merikarvialla, mutta itse hän on tällä hetkellä pääkaupunkilainen. Tiina, sä itsenäistyit hurjan varhain. Aloit elättää itseäsi jo 16-vuotiaana. Oliko se vaikeaa, kun sä olit niin kovin nuori? Olihan se aluksi, mutta mä tein itse päätökseni ja mun ei ole tarvinnut katsoa sitä jälkeen. Sä olet myös tyttö, jolla on kovin sosiaalinen mieli. Sulla on kummityttö Intiassa. Joo, ihan totta. Mä oon sitoutunut huolehtimaan tämän lapsen koulutuksesta 10 vuodeksi eteenpäin ja maksan kuukausittain pankkitilille summan rahaa. Äiti Teresan olemus kertoo mulle, että ihmisen kauneus voi olla paljon muutakin kuin ulkoista. Musta äiti Teresan työ Intiassa on suuremmoista. Olisi ihan upeata saada itsensä edes osa siitä valtavasta voimasta, jonka hänen työnsä muiden eteen on vaatinut. Se ihan säteilee hänen silmistään. Tuija opiskelee kauppaopistossa ylioppilaslinjalla. Hänen siviilisäätynsä on kihloissa. Tuija, mitä kihlaus sulle merkitsee? Se merkitsee mulle paljon ja tuo mukanaan perusturvallisuuden. No aikanasi sä sitten valmistut ja solmit avioliiton. Onko susta nuoren parin elämään kiinni pääseminen tämän päivän Suomessa helppoa vai onko se vaikeaa? Vaikeata, koska nuorilla on monenlaisia ongelmia. Asunnonsaantiongelmia, erilaisia velkoja ja opinnot ovat kesken. Tuijan toiverooli on meille suomalaisille varsin läheinen. Hän on Kaarina Maunun tytär, suomalaissyntyinen kansannainen, jonka kuningas Erik XIV lopulta kohotti Ruotsi-Suomen kuningattareksi. Sillä oli niin jännittävä elämä, ja se oli hyväsydäminen ihminen, jolle lähimmäinen ja rakkaus oli omaa kunniaa tärkeämpi. Ja se oli paljon niinä aikoina. Se on musta hyvän naisen ja hyvän vaimon esikuva. Mulle
ja meille kaikille. Ja nyt, hyvät katsojat, on vuorossa uimapukokierros. Se kaikkein odotetuin, kaikkein paljastavin ja kaikkein ratkaisevin. Anna-Liisa Tilus. Mä oon siinä asiassa etuoikeutettu, että mä saan asua maalla. Mä asun yhdessä mun isovanhempien, vanhempien ja sisarusten kanssa. Se on tärkeää, koska niin pysyy kiinteys ja yhteishenki eri sukupolvien välissä. Siinä oppii suhtautumaan erilaisiin ihmisiin ja semmoista tärkeää, koska nykypäivänä perheet on niin rikkonaisia. Outi Saarinen. No mä oon tunneihminen ja mä tunnen joskus ihan liikaakin. Ja jos mä oon surullinen, niin mä tosiaan itken oikein kunnolla. Ja jos taas joku asia mua huvittaa oikein kovasti, niin taas valuu kyyneleet silmistä. Se on joskus aika harmillista, mutta kyllä sen kanssa oppii ihan elämään. Tiina Hyvärinen. Haluaisin menestyä elämässäni, mutta mulle menestyminen ei merkitse pelkästään aineellista hyvää, vaan myös turvallisuutta perhe-elämässä ja kotona. Mä haluan mennä naimisiin ja saada lapsia, ja mä voisin ihan hyvin jäädä vaikka kotiäidiksi, sillä ammattiura ei ole mulle kaikki kaikessa. Maarit Hoskonen. Mä oon ollut mitä moninaisimmassa kesähommissa. Mä oon esimerkiksi ollut siivoojana kerrostaloissa ja sitten autonpesijänä. Sitten yhden kesän mä hoidin lapsia. Ja sitten mä olin kastelemassa kukkia. Sitten mä olin 1,5 vuotta patologian labrassa. Ja sitten mä rupesin opiskelemaan, mutta kyllä mä vielä meinaan kokea kaikennäköistä muutakin kivaa teitä tähän tälistä lopuun. Maarit Rönkkö. Pienen paikkakunnan henki voi olla joskus aika ahdistava. Mä kaipaan kaikkinaista vapautta. Ja mulle matkustaminen, aikataulut ja päämäärättä on sitä. Päästä irti kaikesta, itsestänikin, Oulaisten Maarit Rönköstä. Heini Krekin. Haluaisin sanoa teille kaikille, että rakastakaa toisianne jokapäiväisessä elämässä, kaikenlaisissa tilanteissa, mitä vastaan tulee. Ja muistakaa, että rakkaus ei koskaan häviä, jos se pysyy teidän sisällänne. Ihmiset tarvitsevat rakkautta poistaakseen turvattomuutta, eripuraisuutta ja sitä yksinäisyyttä, mikä monesti syntyy, jos ihminen ei huomaa rakastaa lähimmäistään. Tiina Laine.
Mua jännittää niin, että mä en tiedä mitä mä kertoisin itsestäni. Mä olen ihan tavallinen tyttö Seinäjoelta. Mä rakastan kaikkea kaunista ja aivan erityisesti mun pikkusiskoani. Se on niin ihana, kun se ryömii aamuisin mun viereen sänkyyn ja on lämpöinen ja pehmoinen ja niin pieni. Johanna Kokkonen. Mulla on tällainen tunnuslause. Älä valita, vaan vaadi parempaa. Mä en halua jäädä paikoilleni, vaan pyrin aina eteenpäin. Enkä mä halua elää mun elämää tosikkona. Pinnallisuus ei ole mulle välttämättä paha sana. Elämä on niin raskas juttu, että se vaatii kevennyksiä, kauneutta, iloa ja reipasta meininkiä. Tiina Johanna Närvänen. Mulla on vauva. Mä rakastan sitä valtavasti. Se on suloinen 9-viikkoinen pitkäkarvainen kääpiömääräkoira. Sen hankkiminen on merkinnyt mulle uudenlaisen vastuun ottamista ja aloilleni asettumista. Ja on kiva, kun kotona on aina joku juuri mua odottamassa. Ja Tuija Järvinen. Kun mun vanhemmat erosi, mä en voinut uskoa mihinkään kestävään ihmissuhteeseen, rakkauteen. Mut sit mä aloin kuitenkin uskoa, että se on ihmisestä itsestään kiinni, että rakkautta pitää vaalia ja hoitaa, ja että kaikki, ihan kaikki ongelmat voi selvittää puhumallakin, jos vain tunnetta riittää. Ja nyt tytöt, vielä kerran, olkaa hyvä. Hyvät katsojat, iltapukukierros. Suomen kauneimmat tytöt, Suomen kauneimpien miesten saattelemina.
Sillä aikaa kun tuomaristo viimeistelee päätöksensä, me voimme jo onnitella Miss Valokuvauksellisinta sekä lehdistön ihannetyttöä, jotka on valittu etukäteen. Tyttö- ja viikon seuranneet lehtikuvaajat ovat valinneet Miss Valokuvauksellisimmaksi tytön numero 1 Anna-Liisa Tilus Himangalta. Ja Anna-Liisan saapuu kukittamaan valokuvaaja Kari Hautala. Toimittajien suosikki, lehdistön ihannetyttö, on tyttö numero 1 Anna-Liisa Tilus, ja Anna-Liisahan on täällä lavalla jo. Ja hänet saapuu kukittamaan toimittaja Tuomo Pietiläinen. Onnea, Anna-Liisa. Tuomaristo näyttää olevan jo valmiina. Päätös on siis tehty. Saisinko kirjekuoren? Ja mitäpä tässä enää jännitystä pidentämään. Toiseksi perintöprinsessaksi on valittu tyttö numero 3 Tiina Hyvärinen. Ensimmäinen perintöprinsessa on tyttö numero 7 Tiina Laine Seinäjoelta. Ja sitten Miss Suomi 1983 Niina Rekola. Niina saapuu kruunaamaan seuraajansa. Niina Rekola luovuttaa kruununsa tytölle numero 1 Anna-Liisa Tilus Himangalta. Ja tuo perinteinen kruunun keikaus.
Anna-Liisa, sinä olet nyt uusi Miss Suomi. Tämä on sinun vuotesi. Tänä iltana, Anna-Liisa, sinä olet saanut kaiken, mitä haluat sanoa. Apua, mä oon saanut niin paljon, että mä tahtoisin myös antaa jotakin. Mä tahtoisin lahjoittaa sen mun palkintosumman Suomen kehitysvammaisille, koska mulla on itsellä lähiomainen kehitysvammainen.